Sillä minähän juuri olen itse kehityksen keihäänkärki ja ajattelun johtaja. Mitä ne jotkut teosofit mukaan ajattelevat olevansa jotain ajatuskingejä? Sillä sehän olen minä, Egon ensimmäinen. No, mitäs minä nyt sitten ajattelisin ja ajatuksillani johtaisin? Päässä ei pyöri muuta kuin tuo kärpänen, joka lentää siellä seinästä seinään. No, toki sillä on siellä tilaa lennellä, sillä mieleni huone on varsin avara. Mutta kyllä mä keljuttaa ja ärsyttää. Kilautanpa kaverille. Sitä vartenhan nämä nykyajan vimpaimet ovat. Hallå, keskus. Allô, qu'excuse. Yhdistäkää jollekin tärkeälle henkilölle, mutta ei kuitenkaan Egon ensimmäinen nimiselle siitä listan kärjestä. Enhän minä nyt itselleni sentään soita. Joku roti tässä neroudessakin. Anteeksi häiriö. Qu'excuse? Kuuluuko? Huhuu. Ei kuulu. No, ilmoitus on ollut vähän hiljaista viime aikoina. Nyt minun täytyy päätellä, että yhteydessä on jotain häiriötä. Manuaalisesti. Niin? Mitä tämä on? Näyttää töpseliltä, teidän korkeutenne. Voi sinua vitsinikkaria, sangen kehnoman puolesta. Toki sen näen, mutta miksi se ei ole yhdistetty mihinkään? No koska lankapuhelimella ei pääse nykyään minnekään. Sinunkin on se lopulta hyväksyttävä. Minnekä te olette viime aikoina muuten edes ylipäätään soitelleet? No jaa, ei nyt ihan heti tule mieleen. Hei, joku kuuma linja se oli. Mutta oliko se Reaganille, Gorbatsoville vai Kekkoselle? Vai oliko se sittenkin sille kuuma linja Angelikalle? Hei! Nyt muistan! Se oli joulupukin kuuma linja vuonna... No ei ole tarvinnut soitella. Elämässä ja televisiossa on ollut yllin kyllin sisältöä. Mutta nyt on tämä kärpänen. Ahaa! Miksi ette heti sanotte, että haluatte soittaa sille tuholaistorjujalle? Ei! Kun huolestuttava ajatus häiriköi, että... No, kakaiskaa ulos! Että olenko paikalleni jähmettynyt pystyyn kuollut PSKA? No, yksinvaltiat tuppaavat olemaan sellaisia. Kaikki on aina ollut niin hyvin. Ja nyt joku on jostain telepatialla aivopessyt minut ajattelemaan aivan käsittämättömiä. En kestä! Tämä on hybridihyökkäys! Mitä? Naurat vielä! Antaisin heti potkut koko sakille, ellei se vain merkitsisi katastrofin syvenemistä. Olette niin ihanan hupaisa. Tuollaistahan juuri kutsutaan elämäksi, että alkaa heräämään tietoiseksi omista kasvukohdistaan ja heikkouksistaan.
onnitteluni. Olette heräämässä todellisuuteen omasta kunkkukuplastanne. Ei siis mitään hätää. Elämäksi päinvastoin. Miten kukaan voi elää tällaisten ajatusten kanssa, että olisi kaavoihinsa kangistunut? En ymmärrä, mistä tällainen tulee. Voi minua raukkaa. No jokainenhan elää omien kasvukohtiensa ja heikkouksiensa kanssa. Sehän kuuluu tähän kokonaisuuteen nimeltä ihminen. Kyllä elämä sen sallii, kunhan vaan alkaa jalostaa heräymystään. Nyt tämä kyllä käy tylsäksi. Ja sinä se vastaan tylsä oletkin. Minäkö heikko? Minäkö kasvus? Minä olen kuulkaas ollut valmis tapaus jo putkahtaessani tähän maailmaan. Tuo se kyllä taitaa olla oikeasti sitä todellista jähmettyneisyyttä. Jyrkkä ei. Olen hoksottimiltani aatelinen, tilannetajuinen ja luova. Enkä ole heräämässä mihinkään, sillä olen varsin hyvin selvillä siitä, missä mennään. Paljonko kello on? En saa myöhästyä. Haluatko miljonääriksi? Visailuohjelma alkaa juuri näillä minuuteilla.